Moro. Tällä kertaa vuorossa sitten tähän Steyr-Mariiniin, niin toi kumikytkin vaihto. Ja sitten käydään vilkaisemaan tuonne Bellan konehuoneeseen vielä, jos tässä siellä valossa aikaa. Nämä päivät lyhenee tässä niin kovasti, niin ei tässä kerkeä paljon kuvailemaan. Ei siinä. Ruvetaan hommiin, irrotetaan tästä kytkinkoppa ja sitten irrotetaan tuo kumikytki ja katsotaan, onko Steyrin suunnittelijat ollut velmuja vai sopiiko tämä vaihtokampi, tämä dieselissä yleisesti käytetty kumikytkin sinne. Jos ei muuta, niin mulla on tuossa vielä vaihtoehtona sitten tuo bensamallin kumikytki, josta saan sorvattua sitten oikein kokoisen. Mutta sen mä näytän sitten, kun mä saan ton vanha irti. Kytkinkoppa on kiinni 6-8-millisellä ruostumattomalla kuusiokolon ruuvilla, tai siis 10 mm, mutta 8 mm toi kuusiokolo näissä. Ja semmonen varoitus, tää on alumiinia, että jos ne ei ole koskaan avattu, niin ne saattaa hirttää kiinni. Ja sit siellä on neljä noita kutosen putteja. Ja se on sitten nelosen. Nyt täytyy vaan hakea vähän työkalua, että saa vähän koputeltua. Ei tarvinnutkaan. No ohjuritapit on sen verran tiukat. Ja täällä nyt kun on ollut hyvin rasvaa, niin täällä on odotettavissakin, että on vaseliiniroiske ympäriinsä tätä kytkinkoppaa, koska mä oon rasvannut hyvin vetoakselin spooria. Täytyy ne putsaa ennen kuin kasaa sitten. Ja ne oli 7 milliset pultin kannat tässä kumikytkimen kiinnityksessä. Ja näissä on hyvä käyttää 2/4-3 lukitetta sitten kiinni laitettaessa. Ja näissä on ollut hyvä lukite, se huomaa kun tulee tuollaista purua tuohon noin kun irrottaa. Sitten sen pitäisi olla irti. Ei ainakaan mitään ruuveja enää. No. Haettava kumivasara. Koputellaan vähän, jos se lähtisi. Joo, sehän lähti hienosti. No, siinä on vanha kumikytkin. Ja tässä on näissä kytkimissä sellainen, kun tää on nyt dieselis varsinkin, niin tää on käynyt tyhjäkäynnillä joku 7,5 tuntia, niin tää spoori ei ole silmin näiden kulunut, mutta se hölskyy aika paljon toi vetoakseli siinä. Me voidaan kokeilla, tuossa mulla on vetoakseleita, niin laittaa tähän näin ja tuohon uuteen, niin nähdään miten se eroaa. Tää on tällainen kinkale. Johonkin bensavehkeeseen tää menisi vielä vaikka kuinka kauan. Mut meillä kolkottaa niin sitten, kun on muuten hiljainen moottori. Voin vahvistaa, Steyr ei ole tehnyt omaa kumikytkintä, joka maksaa 2,5 tonnia. Tällainen 500 kumikytkin tuosta Euroopasta tilattunakin, niin on ihan sopiva ja sama kampe. Että alkuperäinen maksaa 2200 plus alvi muistaakseni. Ja ihan samaa tavaraa, se on vaan brändätty sitten ja eri varausanumero. Ei pitäisi olla mitään eroa. Mä otin tuolla tuollaisen vanhan kulahtaneen vetoakselin ja se tökkäsi tähän uuteen. Niin on siinä uudessakin vähän väliä, mutta ei tää nyt tunnu niin pahalta. Siellä on näköjään valmiiksi rasvaakin vähän se. Ja putsoikierteet. No on siinä aikaero. Vaikka täällä on rasvatkin, niin tää on huomattavasti väljempi. Ja tää on niinku sivuttaissuunnassa varsin väliä. Täällä on tosi paljon tilaa liikkuu sivuttain, mitä tossa äskeisessä ei oo. Aha, siitä tuli rasvaprässi.
hupsista. Kun vaihtoehtoisesti bensamallin vetolevy on tällainen aika iso. On tästä niinku olake, mistä tämän voisi sorvata, jos tarvii tehdä tollainen. Muuten tää on samanlainen. Sitten kaikissa näissä hommissa, missä tarvitaan tuota tarkkuutta, niin on ihan hyvä idea putsaa nämä pinnat vähän se. Tää nyt on lähinnä vaan vaseliinia tota tällä, mitä on tullut läpi tuolta. Ja itse asiassa siitä tuli mieleen, että mä keirrotan vielä tän rinkulaa tonne vaseliinit pois, koska kun ne kuumalla valuu tonne alas, niin sittenhän moottori on epätasapainossa. Oho, siellä on aika kakku vaseliini. Tuli siivoushommia. Tarkennas nyt. Niin. Tollanen paakku ja mä otin vasta kolmanneksen tosta adapterirenkaasta. No, mä putsaan tän loppuun ja näytän sitten asennuksen. No niin, ruvetaan kasaan. Kasaan takaisinpäin tätä vekotinta. Mä putsasin tän kytkinkotelon, mikä tää nyt onkaan. Putsasin sen ja putsasin tuolta vaseliinit pois tuolta vauhtipyörästä. Ja katsotaan toi adapteri. Pistetään noi adapterin ruuvit. Adapterilevyn pultit. Kasit, ne on 32 newtonia. Noin. Sitten vetolevy. Vetolevyn ruuveissa pitääkin olla lukita. Ja sit kun kasaa kaikkea lukitteella, niin mä en suosittele ainakaan itse käyttämään konetta kiinnityksessä, koska se kitka siitä iskusta tuottaa lämpöä ja sit se muuttaa ton lukitteen ominaisuuksiin. Noin. Sitten vielä kymättiin. Nää kun oli 8.8, niin nää oli M10P46. Ihan standarditaulukon mukaan meidän momenteissa, kun näissä on lukiten, niin 46 milliä newtonia. Aha. Kone lähtee liikenteeseen. Laitetaan taas toi tuohon.
Noin. Sitten kytkittää tuo kaaveli takaisin ja... Tai kytkinkoppa, mikä nyt onkaan. Vauhtipyörän suojakotelo. Vähän sotken rasvaa tätä akselia, kun se on tässä pihalla, että se ei nyt ruostuisi. Katsotaan siihen huvikseen. Mulla tää Mercruiserin, onks tää nyt sitten 5-litrasen EFin kaaveli. Et miten tää on tosi hyvä kuntoinen. Mä mietin jo, että pitäisikö mä asentaa tää, kun tässä on paremmat kumit. Niin laittaa tää kaaveli tohon. Et jos pultit sopii, niin vaikka tää. No siis joo, pultit sopis, mutta tässä on tollanen lisäpala. Senhän voisi ajaa rälläkällä pois. Tää olisi suoraan sopia, startti on samassa kohtaa. Eli Steyrissä on sama vaihdelaatikon pulttijako kuin Mercruiserin 5-litrasessa EFissä. Bravo FWC. Pitäisikö mä ottaa tästä vaan noin kumit sitten tuohon? Tuohon toiseen kaaveliin. Ehkä se on tulevaisuuden hommia. Ja sitten koppa päälle ja kovaa ajoa. Nyt on valmiiksi oikein momentti, niin nämä on helppo laittaa kiinni. Sitten nämä kutoset tänne alas. Ja nyt kun on alumiinissa rosterinen pultti, niin kutonen on noin 10 newtoni. Koska ei voi vetää kovempaa kuin mitä tuo materiaali käytännössä kestää. Onhan se pitkä kierre, mutta 10 newtoni on hyvä. Jaa, mutta ei tällä ei vedetä 10 newtonia. 10 newtonia. No viimeiset. Sellainen se oli se remontti. Kyllä se on vaan niin, että jos et sä pidä huolta moottorista, niin ei sekään pidä huolta susta. Et kyllä näitä kannattaa ylläpitää vaan mahdollisimman hyvin, varsinkin noita, millä mennään tuonne avomerelle, niin sit siinä onkin, kun tulee joku huoltamattomuuden takia tapahtuva konerikko, niin siinähän on sitten ja sieltä on vähän, jos ei ole trossi maksettu, niin on aika kallista soittaa hinausta, niin näistä pitää huoli. Ja sit semmonen, että kans noi kiristysmomentit, jos sä väännät tollaseen alumiiniinkin, niin tollasta
rosteriruuviin, niin jos se vähänkin hapettuu, niin sehän seuraavalla kerralla, kun se on vedetty apinaraivolla kiinni, niin seuraavalla kerralla se katkee siitä heti kannan alta, kun se hapettuu sinne. Näistä pitää vähän miettiä, mitä tekee, ettei niitä tarvii vetää täysin kiinni. Sellainen. Sitten seuraavalla kerralla varmaan katsellaan vähän tuonne Bellan konehuoneeseen, minkälaisia suunnitelmia sinne on sen peräpeilin suhteen. Ja sitten siinä on vielä niin kun koneen huoltotoimiin liittyvää niin kun sen konehuoneen geometria paranteluita, että siellä on parempi seistä ja puuhata sitten. Mutta sitä katsotaan seuraavalla kerralla. Tämä oli tässä ja ei muuta kuin kanava tilaukseen pelkkuun videolle, jos tykkäsit pienestä ropaamisesta. Ja nähdään seuraavalla kerralla. Tsommoro!